Energiaa starttiin tänään. Kun menee 7 päivää putkeen vaeltelemaan. Se ei tunnu kovin hyvältä, mutta tämä tuntuu vielä hyvältä. Tänään seuraavan 2 tunnin aikana siis klubimusiikkia, kaiken maailman tästä ei puhuttu yhtään uusista musiikkia vielä vikaa kertaa tältä vuodelta. Vuoden musiikin katsaus klubimaailmaan. Sen jälkeen sit aletaan koostaa vuoden parhaimmista yhteen pakettiin, sitähän riittää. Mutta uuteen musaan kuuluu vielä julkaisematon ensi viikolla vasta ulostuva Malla. Ihana elektropoppia, kuten hausea ja disco. Kiva yhtä puolella artisti on tarjolla meille etukäteen. Tän nimi on Halo. Jäseniltä erilaisia. Ja mä väittäisin, että se johtuu siitä, että yleisön jäsen itse on värittynyt jompaan kumpaan suuntaan pään sisällä. Jos yleisön jäsen ajattelee vasemmistolaisesti, niin hän lukee kaiken, mikä näyttää omaa vasemmistolaista maailmankuvaa tukevalta, niin hän pitää sellaisia juttuja niin kuin ikään kuin normaaleina asioina, ikään kuin faktoina. Ja kaikki, mikä on sitten oma maailmankuva vastaan, niin se tuntuu sitten vääristymältä toisinpäin, jos on oikeistolainen maailmankuva. Niin tällä tavalla se sitten ikään kuin maailmankuvat vääristyvät yleisön päässä. Uskaltaisin näin väittää. Nyt mä ihan muista tähän osaan. Toimittajan itse ja lähtöluokkapositio ja sitten keskiluokkaiset toimittajat. Mutta kyllä sekin oikeastaan jo käytiin tuossa läpi vähän. Joo, no voin mä siitä sanoa sen verran, että kyllä se siis yksi asia, mikä on, siis että koska toimittajan elämänkokemus vaikuttaa siihen esimerkiksi, että minkälaisista asioista hän kiinnostuu, mistä hän hakee niin niitä juttuaiheita. Koska toimittajat itse aika pitkälti päättää, mistä ne jutut tehdään. Jos kaikki toimittajat ovat... 1901. Trots Alfred Nobels framgångar har han som person sedan länge beskrivits som en deprimerad enstöring. Men sparade fakturor, anteckningar och kvitton visar på en helt annan verklighet. Nämligen 25 extravaganta år i Paris. Heisenberg är författare till boken Alfred Nobel i Paris, där en alldeles ny Nobel presenteras. En Nobel som är levnadsglad, generös och ytterst fascinabel till bredden av skräddarsydda plagg av exklusiva material och fascinabla pälsar. Alfred Nobel var laajat ja ketkä tilaavat ja maksavat hienoa siihen varaa, niin on tietysti keski-ikäinen yleisö. Toisella keski-ikäinenkin sekin on. Luokkainen yleisö käyttää rahansa kaupalliseen mediaan. Ja kaupallinen media pyrkii palvelemaan yleisöänsä. Niin kyllä siinä niin kuin tämmöinenkin yhteys on. Jos me katsotaan paljonko juttuja on omistusasujien tilanteesta ja kuinka tarkasti on se. Soi ensimmäistä kertaa Mallan. No niin, onks tässä? 4216888. Han köper väl alltså ett hotellperspektiv i Tuoretta sain DJ Seinfeldin Confidence Man, The Right. DJ Seinfeld and Confidence Man. Ihan kohta tulossa viikon biisi kanssa kotimaista musiikkia lisää. Tästä tulee hienoa. Ihanaa, kun olet mukana.
ride the bullet. Gonna ride the bullet. Gonna ride the bullet. Gonna ride the bullet. Gonna ride the bullet. Tämmöisestä aiheesta, voisinko siitä tehdä jutun. Ja hyvin usein ne menee. Mulla oli sellainen extreme esimerkki tuossa mun kirjassa, kun mä olin Kiinassa kirjeenvaihteena viimeiseen otteeseen vajaan 3 vuotta Taiwanissa ja Kiinassa. Ja mä laskeskelin sinne, että mä tein satoja juttuja sillä aikana sieltä. Ja alle 10 oli sellaista, josta mä sain edes sen juttuidean Helsingistä. Että mä olin aika tavalla sain kyllä itse luoda sen agendan, jos nyt näin sanotaan. Tää on, samalla on sanottava, että tää on pienentynyt